Eli mun teltaa. Eli mä ajattelin, että mä voisin tehdä silloin, miten mä teen muovista. Eli voisin tehdä muovista. Nyt voisi olla vaikka, että meitä vaikka tän ja sanoa, että kaikki jollekin, että mun ottaisi kaunis ja silleen vaikka niinku näin. Moi. Ho. Tolle. Ei ole vaikka edes lähteä pois kaavasta. Mutta on nyt sellainen aihe, että se niinku tällä videolla oli myös aihe, että saa iloisia vaatteita. Mä en tiedä toimii sitä tavaraa. En tiedä toimiiko mulla. Mä kokeilen tätä ekaa kertaa. Ja mä haluan. Se toimii vissiin vaatteet parhaissa. Ja tai toimii viippitavaralla. En oo testannut toimiiko viippitavaralla. Tämä on kuullut silleen huhua, että tää toimii, koska mun kaveri sai niinku synillä. Sitten kun se löytäi 700 tarskoissa, niin sitten se niinku osti tää, se ei ollut vippi, se oli vasta ollut, niin se osti niinku nää 600 noi hiukset, 600 hiukset, mitkä on niinku vippii, niin sit kun se painoi silleen jännästi, no mä näette kohta, se painoi silleen, niin sitten se niinku sai niinku 2 niitä. Mä hei, nyt voitais testata vippimalla. Eli sun pitää kaikki vaatteet ottaa pois. Kaikki. No kerikset voi jäädä, mutta muuten. Mä laitan nyt tähän tän pidikkeellä, että mä pystyn olemaan nopea. Sitten tästä eli meillä on näitä, mutta sinne sellainen, että mä painin sit osta. Ja sitten mä menin tänne nopeasti ja painoin siitä. Se ei tullut sitä, että sinulle ei tarpeeksi sämpöistä, että sinulle ei vippiä, että se saattoi onnistua. Nyt kirjoittaa mobi. Ja mä laitan pausille. Ootko se sulle? No niin, mä nyt jos jatkamme kirjoitan mun sanani ja tälleen. Mä en nyt tiedä onnistuuko se, mutta taas mä tein jotain väärin. Se oli vippitavara.
Tai se johtuu niistä räipsistä, kun mä en ottanut niitä pois, kun mä en saanut niitä. Mutta tällaisesti kaikilla koneilla toimii, mutta silleen kuitenkin. Mä nyt käyn kattoo, onko täällä. Mä pidän teitä jännityksessä. Ei oo täällä. Tai en mä vielä tiedä. Ei jää nyt täällä. Mulla on noin paljon hiuksia. Ja ei. Joo. Se siis onnistuu yksitavareilla, mutta nyt mä siis oikeesti näytän sen teille, kun se ei tai onnistu tai ei onnistu. Ihan normaali tavalla. Eikä mä otan kaikki vaatteet pois. Mä yritän myös ottaa nyt ripsit, mutta mä en saa niitä. No joo. No ei lähtenyt. Noin. Sitten mä haluan vaikka... No mitä mä haluan? Mä haluan yleensä hiuksia, koska hiukset on coolia. Joo. Pitäisikö vähän kestää, kun mä löydän jotkut kivat teille. Mä pistän tossa. Ja siis mä löytän kivat. Ja mä vaihan nyt väriä. En mä nyt tollasen värin halua niin. Mä laitan yhden ton. Tällaisen. Tällainen kenellä. Joo. Tää on aika. No ei kyllä oo hienot. Mutta mä nyt testaan tän ja sit mä annan ne jollekin lahjaksi. Kuka nyt toivon joskus ja... Noniin. Nyt tää. Hei se sakkaa. Ei. Mä vihaan tätä jos näin käy. No, kirjoitetaan uudestaan ja stop. Ja siis mä oon nyt kirjautunut ja... Mä luulen mun salasana meni väärin. Ei se meni. Outoa. Kaikki mun mainitelmat mä kirjaudun kokonaan uudestaan sisään, koska on onnellinen. Ai niin, mun toikka on taas jotain niin uutta. Ei tänne. Ei kyllä tonnekaan. Eli mun toikka, mä saan uusi lahja, koska mä oon avannut tän. Eli mä nyt näytän mitä kaikista eniten mä haluaisin. Joo, mulla on 529 noin, mutta mä en halua tuhlata niitä. Mä haluaisin eniten tätä. Joo, tää maksaa niinku 14,50 jotain 000. Mä haluaisin tän. Mä ostan tän ehkä itse. Mä haluaisin tän. Tämänkin mä ostan itse. Tämänkin ostan varmaan. Tämänkin ostan varmaan. Tääkin ostan varmaan. Ja tän ostan varmaan ihan oikeesti. Mut mä en osta mitään. Siis mä en tiedä, mä haluaisin tän korun niin paljon, mutta mä en haluaisin, että mulle jäisi niinku 209 koisia. Nyt voitais vastailla kysymyksiin.